koska miehiä pitkäpäin olevinkin voittaja. Ja olisin voinut kuvitella, että hän olisi ollut ehkä se toinen Team Rapid Sharksin mies tässä kärkiporukassa. Sitten hän joutui antaa tietä muille heti, kun tuli vähän pohdikampi kohta tähän reittiin. Sieltä vaan miestä tulee ohi, mutta voisin kuvitella, että kyllä Martti Nyengen tuossa taistelee niin pitkään kuin vaan pystyy taistelemaan tuossa paikalla. Ja sitten taas pitää muistaa, että on tuossa aika rajoa nousuakin vielä reitillä edessä. Joo, ei tässä pelkkää. Hetkellä piikki paikalla. Pelkkää 20 kilometriä kuitenkaan lasketella tuonne, että kyllä siellä tulee niitä nousutönkyröitäkin, mutta ei näin rajuja, mitä tähän ihan alkuun, ja ei näin pitkiä nousu. Kunnossa sitten Kierdalin statistiikkaa, ja Marcia Longahan tällä kaudella ollut hänelle se paras kisa, ja tietysti yksi noista tärkeimmistä kilpailuista, kun puhutaan näistä Grand Classic-sarjan neljästä kilpailusta, yksi niistä, josta tietysti Vaasaloppe tuntuu olevan kuitenkin se kaikkien kiittäjien se niin sanottu ykköskilpailu. Semmoista kuvaa on saanut näissä kauden haastatteluissa, että kyllä se Vaasaloppetin 90 on se kuningaskisa. Kyllä se on, ja esimerkiksi Nykordille jäi siitä kyllä aika paljon hampaa koloa, Emil Perssonhan se voitti, mutta hän hiiti loppusuoralla melkein Perssonin kiinni siinä, että siellä viimeisessä kurvassa pieni sellainen taktinen kömmähdys ja maksoi hänelle sitten ehkä yhden voiton, ainakin mahdollisuuden vielä tasapuolisemmin kamppailla siitä voitosta, että siellähän Huue teki aivan valtavasti töitä joukkueen eteen. Oli tosi aktiivinen loppuun asti. Hän ei mikään loppukirimies ja varmasti tietyllä tapaa oli siinä sitten omat eväät vähän syöty, mutta oli selvästi sellainen urheilija siinä, ketä hyödynnettiin irtiottoihin hyvin paljon, mutta toisaalta ihan mahtava nähdä, että Pirkkipäinrennetissä niin onnistui sitten itsekin henkilökohtaisesti, kyllä, että ei aina vaan tee joukkueen eteen töitä, vaan pääsee itsekin opiskelemaan sitten niistä onnistuneista hiidoista. Kyllä. Ja joku muu auttaa myös häntä. Nimenomaan. Ja tänään voi hyvinkin olla hänen päivänsä. On kova nousija. Joo, ja nousua tässä vielä tulee. 7 miestä kärkiryhmässä mukana. Ja kuten tässä nyt on huomattu, niin ei ole tämä viikonloppu ollut kyllä Emil Perssonin viikonloppu. Ruotsalaistähti on nyt ollut kyllä hyvin kaukana siitä omasta kauden tasostaan tämän viikonlopun aikana. Ja eikä nyt ole oikeastaan pelkästään edes tämä viikonloppu, vaan tämä loppukausi on ollut kyllä Perssonin osalta vähän voisiko sanoa haasteita täysin. Tietojeni mukaan ei ollut mitään sairastelua tai vastaavaa, mutta ei ole vaan enää kulkenut. Oliko siellä muuten GPS:n mukaan tuo yksinäinen hiihtäjys Ödegaarden, mutta okei. Eilispäivän säväyttäjä. Hän olisi nyt tulossa vähän niin kuin tavoittamassa tuota kärkiryhmää. Kyllä. Ja hän on kova nousu ja eilin osoitti toki jo, että oli paras tasatyöntäjä ja Prato Piazzan nousussa oli erinomainen ja oli itsellä semmoinen, että on eilispäivän vireen jälkeen kyllä nytröity mies, että hän voisi olla tänään kova. On sitten naisten kilpailussa kieltä Livia Dahl päässyt tai joutunut vetohommiin. Onko Siljeres Lind tippunut on siitä nyt? On. Kyllä, Siljeres Lindillä on vaikeuksia nyt pysyä tuon kolmikon mukana, jossa ovat siis Livia Dahlin lisäksi Emil Pletten ja Astrid Höres Lind. Tapahtuuko tässä kenties? No, ei näytetty, mutta ei näytetty. Joku mies siitä ja siinä on nyt tässä kärkikolmikon mukana, mutta Siljeres Lindillä selkeästi on nyt vaikeuksia tähän porukkaan enää päästä. Ja ne on jo niitä ikäviä paikkoja, sitten kun sä rupeat huomaamaan, että ei pysty tuohon enää vastaamaan. Sitten alkaa äkkiä se, että saattaa revätä tosi paljon ja voi olla, että tämä ryhmä on hetken päästä sitten jo Siljeres Lindin perässä. Se on aivan mahdollista. Missä on Rosie Brennan? Onko hän taas vähän jojossa tästä porukasta?